Tässä on Tön GSD. Tavarapyörä, pitkä peräpyörä. Monella mittarilla tosi hyvä pyörä. Tää on ollut meillä nyt muutaman vuoden ja tässä on noin 4000 kilometriä ajettu. Ja vaikka tosi hyvä pyörä on, niin tästäkin löytyy yksi sellainen heikko kohta, minkä kanssa tuli sitten ongelmia. Niin mä haluan jakaa oman vinkkini, miten mä sain sen ratkaistua ja katsotaan vähän mikä se on. Tää on siis pitkä peräpyörä. Takarunko on tosi pitkä, mikä tekee ketjulinjasta tosi pitkän. Tässä on 2 maastopyörän ketjua itse asiassa peräkkäin. Ja näillä kohdilla täällä on ketjuohjuri, mikä nostaa tämän ketjun, tämän runkoputken ylitte. Ja se ketjuohjuri on se, mikä tästä hajosi. Se alkuperäinen osa oli semmonen kumia, pehmeähköä muovia oleva osa. Osa jotenkin tuntui aika rimpulalta tämän hintaiseen pyörään. Ja 3000 kilometriä se tosiaan kesti. Ongelmallisen tästä tilanteesta teki kuitenkin vielä se, että varaosaa siihen ei saanut mistään. Mä kyselin suomalaisista pyöräliikkeistä ja huolloista. Ei ollut osaa saatavilla eikä ollut tiedossa, koska tulee. Sitten mä katselin eurooppalaisia verkkokauppoja, niin sama homma siellä. Ei oikein löytynyt mistään. Joten mun täytyy tehdä jotain muuta. Niin katsotaan vähän tarkemmin, miten mä korjasin ton kohdan. Tässä GSDssähän on tämmönen partitrikki, että tän voi nostaa niin sanotusti pystyyn. Ja tästä ainakin pitäisi pysyä. Käy ehkä säilytykseen, mutta en mä nyt ehkä kauheasti huoltaa tässä asunnossa, että alkaisi. Tää on ehkä vähän tämmönen osittain mainostemppu, mutta kyllähän se tässä asunnossa tietysti pysyy. Että täytyy olla varovainen, ettei kaadu päälle kuitenkaan. Ja tässä kun sukelletaan nyt tonne pyörän syövereihin ja tonne takarenkaan viereen toiselle puolelle. Tää on tämmönen neonvihreä ketjuohjuri, tarkoitettu joihinkin mopoihin, mutta mitoiltaan oli tähän sopiva. Se alkuperäinen osa oli paljon kapeampi, siinä oli oikeastaan vain ketjun levyinen ura, missä ketju meni. Tää on selvästi leveämpi, mutta tää on toiminut tässä oikein hyvin. Se on laakeroitu, se pääsee pyöriin siinä. Ja lisäksi toi muovi on tosi kovaa ja liukasta, että ketju kyllä luistaa siitä sen ylittekin ihan hyvin. Ja hinta oli 8 € vissiin. Voisin tuolta koneelta katsoa sen tarkan osan tyypin, että mikä se oli, että jos joku muukin sattuu GSD-omistaja tarvii, niin voi tilata semmoisen ja ruuvalla tonne paikalleen. Mutta tuolla osalla tää saatiin taas ajoon. Mä en ole sen jälkeen itse asiassa alkuperäistä osaa enää edes kysellä, kun se on ollut niin hyvä. Ja tää vaikuttaa kestävämmältä kuin mitä se Tönin alkuperäisosa oli. Noniin, pistetään pyörä talliin. Täällä on todella kurja keli. Tänään mä en vitti lähteä minnekään ajeleen kuitenkaan, niin tää on vähän raskas käännellä. Muistaakseni tällä pyörällä oli painoa joku 42 kiloa, että ei mistään kevyestä päästä, mutta on kyllä todella tukeva pyörä ajalla 2 lasta kyydissä ja kauppatavarat. Katsotaan, mä etin sen Amazon-tilauksen, niin mikä se tarkka osan tyyppi ja malli olikaan. No nyt löytyi. Neonvihreä 8 millin reijällä oleva tommonen ketjunkiristi. ANC LLO-merkkinen, eli siis joku kiinalainen ritsa. Halpisosa tää on, mutta mitäs täällä on 7,37 hintaa, eli ihan kohtuu edullinen. Alkuperäisosa olisi kuitenkin maksanut useamman kympin ja niitä ei edes saanut, niin tää hoitaa asiansa kyllä ihan hyvin.